pitkästä aikaa video. Video on tällä Raholassa hankintahakkuilla. Kelirikko tuli Metsänruupin puolella, niin nyt on aikaa tälle hakkuille kotipaikan metissä. Metissä nyt on viikonloppuhommina vielä on käynyt talven aikaa tekemässä. Nyt on viikon on niin tehdään siellä sitten. Se on hankintahommaa. Osa mennään niin oman niin käyttöpolttopuustossa, mitä näyttää nyt kouluja. Joku 100-mottinen tehdä polttopuusto. Isää ihakas polttopuun tekijä. Myöpiä oman käyttöpolttopuustossa. Tuli tos hyvät hakkuukelit kun pakkasta. Taisi olla tuolla Onnenvaarassa joku 4 astetta, 5 astetta. Aamupon 5 jälkeen pakkasta. Ottaisi homma se mittaripellu. Ja toinen vaikutti sitä vielä pakkasen puolelle. Ei mikään paras laatuinen polttoon. Jättänyt parhaita kuusia pystyyn tää alkupaikalle. Jotta rasvas niistä sitten. Talven oli 12,70 G ajuus. TR:ltä oli vuokrakone, niin sillä hakkailin sitten talven. Sitten kun on kelirikko loppu, niin takas lähtee ponssilla hakkailemaan vuokralle. Tällä vuonpäivät oli Scorpioni. Se sitten vaihtoi vuokralle. Saa nähdä osaako sitä ennen tehdä ponssilla. Talven tos vihreillä hakana. Jospa sitä osuus. Mitä se nyt on? Opetellut molemmat hommat, niin sen semmoisempia eroja. En oo mikään merkki uskollinen, että pitää olla tietyn merkkinen kone. Mulla on kaikilla puut kuvatuna tähän mennessä, mitä on hakana ja mitä ajanakki, niin kaikilla on sun ajettu. Tästä koneesta esittelyvideo erikseen 12,70 Timberjack mallilta. Muistaakseni tästä on sitten jo seuraava vuon malli Jonteeris muuttuna. Tässä niin on jo samaa tekniikkaa mitä niissä D-malli ensimmäisessä Jonteerissa on varmaan mitään eroa tai olla muuta kuin väritys. Väritys vaan. 414 koora on tässä ja tää on ollut varata hiilaa autokunnassa testikoneena ennen. Sitä ennen tämä oli kyllä yhdelle yrittäjälle tuossa Joensuussa. Oliko se motokuuleiskin vai mikähän se oli nimeltä. Tässä ollaan sitten tässä kotipaikalla tosi hankintoja jo, että vieraille on savoitota tehdä pienemmässä määrin.
tässä tuossa kotipaikalla on niin paljon tätä hakatta, mutta kaikkia kereekin tekemään. Vähän tässä nyt se on tehtävä sen mukaan mitä kerkii. Kun niinku vieraan hommissa käypi, niin se on aika rajallista. Kotona kun pien tyttö on ja vaimokkin sillä on. Ei passu niitäkin ihan kokonaan unohtaa. Nyt on tämä kelirikko tämä hetki. Tässä nyt sopii hyvin hakkailla. Kelirikko ihan tiellä. Hyvällä mielellä. Eikä oo tehnyt pitkiä päiviä. No toisena päivänä on tullut pitempiä. Eilen niin oli 7 tuntia. Ei nyt ihan tarvitse tehdä sitten kellokorttia katsomalla, että oot vähintään se 8 tuntia. On sitä joskus täällä istuttua. Suhta remonttia vielä sattuu pitkiä päiviä. Ja oma fiiliksen mukaan pitää tähän näitä hommia kyllä. Aptilat on 260 ja 3 metriä. Tulee valmiita aptia tänne, kun ne on käsiin tehtävä. Tai valmiin aptin pohjalta on tehty nämä. On 2-vuoroinen kää. Polttopuukoivua tullut. Vielä välistä pois. Vähän harvempaa tämmönen koivikko. Kassaan tehdään hyvää ajella sitten puut pois. Latva tulloo tässä vähän minimiin. Polttopuussa haittaa mitään. Tuolta väliin. Ja pitää kuusia onneksi nyt alle ihan hyvälaatuisia. Ja ne nyt kun valluu ruppeis vaammatta, kun harvempaan tekemään kohdalla. Ruppeisivat kasvamaan. Noniin, hyvästi. Sun vieressä on oikein näkyykö se tähän videolla. Männikö hakkasin kun sitä ja oikein näkyy. Viime viikolla tein tuo. Vanhasta muistista tuon kooran aina painaa alas. Liian alas. Vähän tuotua. Ja sitten tehdään nuo havupuut. Perrutettais tuohon samaan kassaan. Ei oo ykköskappalilla. Puuta tuosta. Tuolla jouraanessa. Semmosta. Eipähän siinä mitään näihin kuvia tunneille.